Ilkka Äyräväinen syntyi helmikuussa 1960 Helsingissä. Hän ehti lyhyehkön urheiluuransa aikana, joka valitettavasti sitten päättyi loukkaantumiseen juosta noita keskimatkoja, pitkiä matkoja ja 3000 metrin esteitä. Hänet tunnetaan lähinnä 3000 metrin estejuoksijana. Hänen parhaimmaksi saavutuksekseen jäi 6. sija 3000 metrin esteiden loppukilpailussa Ateenassa yleisurheilun Euroopan mestaruuskisoissa vuonna 1982. Samassa kilpailussa toinen suomalainen Tommi Ekblom sijoittui 8. Kotiradallaan Helsingin olympiastadionilla hän yleisön kannustuksesta huolimatta putosi selvästi jatkosta jo alkuerissä. Vuonna 1982 hän jo voitti 1500 metrin juoksun Suomen mestaruuden. Hallikisoissa hän voitti SM-kultaa vuonna 1979 5000 metrillä. Vuonna 1982 valmistautuessaan Euroopan mestaruuskisoihin hän juoksi Porvoossa käsiajan 8.22.6. Seuratasolla hän edusti Helsingin kisaveikkoa.